Terve, hauska tavata. Hienoa, että tulit kulkemaan kanssani mobiilioppimisen polulle. Katsotaan yhdessä, mitä täältä löytyy. Laitteita, sovelluksia, verkkoympäristöjä. Näihin kannattaa tutustua hyvin ennen mobiilioppimisen varsinaista toteutusta. Tiesitkö, että leikki edistää oppimista? Uskaltaudu siis ensin leikkimään, kokeilemaan ja pitämään hauskaa. Näin syntyvät parhaat ideat siitä, miten mobiililaitteita voisi hyödyntää juuri sinun alasi opetuksessa. Kun opettaja on sinut mobiilioppimisympäristön kanssa, niin varmuus ja rohkeus tarttuvat opiskelijoihinkin, jotka hekin ovat uuden äärellä. Mobiilitoteutuksen suunnittelu aloitetaan kysymällä, mitä on tarkoitus oppia. Jos tarkoituksena on oppia WC-pöntön korjaamista, kasvien talvitunnistusta tai liike-elämän ruotsia, voi olla, että mobiilitoteutukset eroavat jonkun verran toisistaan. Toisaalta käytettävät sovellukset saattavat hyvinkin olla samoja. Pedagogiset mallit auttavat toteutuksen kulun suunnittelussa ja selkeä tehtävänanto luo kehyksen toiminnalle. Mobiilioppimisen käytännön toteutukseen kuuluu laitteiden käytön, sovellusten ja oppimisprosessin ohjausta. Oppimisen kannalta on olennaista toiminnan ja tuotosten reflektointi. Mobiilisti tuotetut sarjakuvat, käsitekartat, videot ja audiotallenteet ovat usein hienoja jo sinällään, mutta niiden lisäarvo oppimiselle tulee näkyviin vasta, kun se linkitetään keskustelun ja yhteenvedon kautta opittavaan asiaan. Parhaimmillaan polun varrelle kertyy oppimisen muistoja ja materiaaleja, joiden äärelle voidaan palata aina uudelleen. Kun luokan ovi avataan ja lähdetään mobiilioppimisen polulle, opittava asia edellä, niin lopulta vain mielikuvitus on rajana.